Kyllä. The Rainin neljännelle levylle soitettiin myös bassot. Ja bassoksi mä valitsin tämmösen tänne studioon tämmösen Varvikin Streamer LX. Valintaa helpotti aika paljon se, että tää on ainoa basso, mikä mulla on. Mutta itse asiassa tää basso ei ole ainoa asia, mikä tekee soundin, vaan siihen kuuluu aika monta muutakin juttua. Hyvässä bassosoundissa on pehmeä ja lämmin pohja. Oikeat jalkineet auttavat unelmasoundin etsimisessä. Liian kireä keskialueen honotus vältetään löysentämällä vyötä vähintään 2 napsua. Basistilla pitää olla tahtoa. Nahkarannekkeella varmistat, että luja asenne kuuluu myös soundissa. Bassoäänityksessä ei nyt käytetä ollenkaan minkään sortin kaappia. Elikkä tässä päädyttiin semmoiseen ratkaisuun, että kaikki menee linjaan suoraan ja itse asiassa toi sama bassosignaali, niin se lähtee 3 eri paikkaa ja Oittisen kanssa oltiin sitä mieltä, että tästä lähtee. Tämä on aika mielenkiintoinen tämä setup. Bassosta signaali johdetaan Directboxiin, josta se haaroitetaan sellaisenaan Line 6 Bass Bodyin. Directboxin mikkiliitännästä puhdas signaali viedään putki etuasteelle. Bassbodyin tuleva signaali mallinnetaan ja lähetetään omalle raidalle. Lisäksi puhdas direct soundi haaroitetaan vielä toiselle putki etuasteelle. Ensimmäinen puhdas signaali johdettiin Universal Audion selkeäsävyiseen putki etuasteeseen ja toinen puhdas signaali Murean Roamerin kautta äänitykseen. Kerta vielä.